Salipäivä, sunnuntai, se on tämmönen laiska aamupalasyöjä niin kuin meikäläinen, niin meillä on aina kaikki sekaisin ja heidän kerrasta naamaria. Katsotaanpa mitä minä laitan. Vaaka on hyvä olla olemassa. Pitää pikkusen tietää mitä syö, niin otetaan shakeri ja sinne pikkusen vettä. Laitetaan hyvän vaakalle. Niin. Kataa pohjalle pekorioni eli makrokoli. Tämä on meikäläisen vatsan toiminnan kannalta tärkeä. Sen takia sinne niitä reikiä tehtiin vattaan, kun se vatta ei toiminut. Toinen mikä on tärkeä varsinkin dietillä, mihin ihmiset harvemmin kiinnittää huomiota, niin kuitu. Niin minä otan ihan lisää kuitua psylliumista. Pari teelusikallista sitä. Tässä ei ole kaloreita, se tulee semmosena toisesta päästä ulos. Rahkaa. Purkillinen 250 grammaa. Sitten kissalle loput. Sitten oikeastaan tällä hetkellä ainut lisäravine mitä käytän, niin proteiini, isolaatti. Ja se vaakataan parikymmentä grammaa tuohon sekkaan. Tämä on banana hazelnut, niin jos sattuu banaanista ja pähkinästä tykkäämään, niin tämä on hyvä. Se on valmis. Ja sitten tällainen saliaamuna niin otetaan banaani siihen. 100 grammaa varmaan aika lähellä. Ei se ihan niin tarkkaa ole. Mutta tämä huivi ja sitten lähdetään jumpalle. Treenijuomaksi sitten iso pönttö vettä. Ja en nykyään käytä muuta kuin elektrolyyttijauhetta. Tämä on ananaksen makuinen. Se on vähän niin kuin ananaslonkero. Lonkeroa ottaisi. Mä oon vähän sellainen, että ei ala silmisäppi mene siellä, ettei huuhtele suoloa pois. Niin. Tuosta ruokalusikallinen sitä, niin oikein hyvä treenijuoma. Ei tarvi muuta. Sitten tietenkin dieetin loppuvaiheessa niin voi hiilaria sekoittaa pikkusen parikymmentä grammaa maltoa tai vastaavaa treenijuomaa, niin jos se tuntuu, että se bensa loppuu sillä kesken, niin sitten sitä pikkusen sekkaa. Tällä alkuvaiheessa ei kyllä tarvii. Ja kyllähän se vaan näin, että me treenillä kuitenkin, niin vaikka semmoista ihan tyhjällä mahalla, niin sä treenaat eilisen päivän syömisellä, että niitä sä sillä kulutat, että se ei se äkkienergia kyllä. No joo, sitten lopussa se malto tai puhas hiilari, niin sillä saapii sitä nopeaa energiaa sitten siellä, että jos se on oikein vähisä sitten loppuvaiheessa, mutta muuten periaatteessa minäkin olen paljon tehnyt sillä, että aamulla 5 aikaa mennyt reenille ja tyhjällä mahalla kuppi kahvia pohjoille sinne ja ei vielä kertaakaan loppunut normi treenissä, tai sillä, että ei ollut dietillä, niin ei ole loppunut bensa pois. Kokeilkaapa. Salilla käyty. Tehtiin pikkusen hauperia, selkää, etureisiä ja tehtikö jotakin muuta? Ei tehty. Sitten oli puolen tunnin aerobinen siinä käveleskelin kävelymatolla ja kattelin Netflixiä siinä kuluu kivasti aika kun kattelen jotakin sarjaa siinä.
Niin. Ei muuta kuin nyt sitten kotia ja syömään ja katsotaan, jos laitetaan vielä syömisestä vähän videota, mitä syö heti reenin päältä. Minä en ota mitään palautusjuomaa nykypäivänä. Kun mä yleensä aina syön heti reenin päälle, niin se riittää. Riisiä ja kannaa yleisimmin, kasviksia siihen, mutta katsotaanpa mitä siihen keksitään. Nyt aletaan syömään salin jälkeen. Riisiä, kannaa, vähän kasviksia sekkaan. Mitä? No tiedät, että se on kannaa tarjolla. Mä tarkkaan, mutta 80 grammaa. Otetaan suolaa. Suolaa otetaan vähän reilummin. Juo paljon vettä, nesteitä, niin silloin huuhellaan suolat pois. Niin ja lisäksi suolainen riisi on hyvää. Joo. Joo. Pannu lämmin. Oliiviöljyä pannulle pikkusen. Mitä? Häh? Haiseeko nokka? Tämmönen lieskari on hyvä, se vettää kyllä hyvin käryt tuon. Löytyisikö meidän jotakin kasvista täältä? Vök. Vök. Tuohon voisi olla hyvää. Ja sitä mukaan siivotaan. Tämä on kestosuosikki roasted garlic pepper. Oikeastaan kanaa muuta tarvitko tuo. No niin, kanat maustettu reilusti. Otetaan siitä 150 grammaa raakapainona on 100 grammaa kypsänä. Pikkusen oliiviöljyä, jos täällä on. Sitten vokaataan. Tämmönen siitä tuli ja on muuten hyvää.